Tervehdys jälleen täältä kotisohva-studiostamme. Olemme Annukka ja Tommi Suompää. Hei vaan, jälleen. Harjavalla helluntaiseurakunnan pastori pariskunta. Ja näin vuoden alussa aiheenamme on näky Jumalalta suunnan näyttäjänä. On luonnollista, että vuoden lopussa katsomme menneeseen ja vuoden alussa suuntaamme katseemme tulevaan. Tässä puheessa tarkoituksenamme on saada sinut tähyämään eteenpäin Jumalan mahdollisuuksiin elämäsi kautta. Vastaamme tässä puheessa seuraaviin kysymyksiin. Miten määrittelemme Jumalan antaman näyn? Miten näky saadaan? Ja miten se ilmenee käytännössä? Ensimmäiseksi pohdimme, miten määritellään Jumalan antama näky. Näky on Jumalalta saatu kuva tai ajatus siitä, mitä hän haluaa saavuttaa meissä ja meidän kauttamme. Näky lähtee Jumalan sydämeltä. Se on ensin hänen näkynsä, jonka hän jakaa siis meille. Silloin siitä tulee meidän sydämemme näky. Näky varmistaa, että suuntaudumme asioihin, jotka ovat tärkeitä Jumalalle. Näky auttaa meitä elämään ja tekemään työtä, joka tuottaa kunniaa Jumalalle ja edistää Jeesuksen tuntemista. Se auttaa keskittymään oleelliseen. Koen sanoa jollekin ystävälle, että olet uuden toimeksiannon edessä. Älä pelkää vastaanottaa sitä. Kaikki siihen tarvittava varustus annetaan sinulle taivaasta. Näky on Jumalan kirkkauden ilmenemiseen annettu voima. Se antaa voiman viedä asioita kärsivällisesti päätökseen ja se auttaa voittamaan vaikeudet ja olosuhteet. Näky antaa suunnan ja sisältää lupauksen muutoksesta. Se on Jumalan antama päämäärä, joka syntyy uskon kautta. Toiseksi tarkastelemme Raamatun pohjalta, miten näky saadaan. Ja luetaanpa nyt täältä toisesta Mooseksen kirjasta sen luvusta 3, jakeesta 1, jakeeseen 5. Mooses paimensi appensa Jetron Midianin papin lampaita. Kerran hän johti lampaat autiomaan toiselle puolelle ja saapui Jumalan vuoren Horebin luo. Siellä hänelle ilmestyi Herran enkeli orjantappurapensaasta nousevasta tulen liekissä. Mooses näki, että pensas oli ilmi liekeissä, mutta ei kuitenkaan kulunut. Hän ajatteli, minäpä poikkean katsomaan tätä suuremmoista näkyä. Miksi pensas ei pala poroksi? Kun Herra näki, että Mooses poikkesi katsomaan, hän huusi Moosekselle pensaasta. Mooses, Mooses. Mooses vastasi, tässä olen. Jumala sanoi, älä tule lähemmäksi, riisu kengät jalastasi. Sillä paikka, jossa seisot, on pyhää maata. Jumala puhutteli Moosesta odottamattomasta paikasta. Ja sen seurauksena Mooses meni tutkimaan palavaa pensasta tarkemmin. Jumala voi tänäänkin puhua odottamattomalla tavoilla ihmisten ajatusten tai kokemusten kautta. Kannattaa olla avoin Jumalan yllätyksille ja valmis tarkastelemaan niitä.
Mooses näki palavan pensaan ja puhui Jumalan kanssa. Monet Raamatun henkilöistä ovat kohdanneet Jumalan niin kuin näyssä tai näkyvässä muodossa, vaikkakaan eivät aina kuitenkaan ihmishahmossa. Koen sanoa jollekin ystävälle, että saat vielä kutsun tulla käynnille taivaalliseen valtaistuinsaliin. Se tulee radikaalilla tavalla muuttamaan sinun elämäsi suuntaa. Abraham näki savuavan pätsin ja tulisoihdun. Kun hebrealaiset orjat taas vapautettiin Egyptistä, Jumala johdatti heitä pilviä tulipatsaan avulla. Ilmestyessään eri tavoin Jumala tahtoi rohkaista uutta kansaansa, johdattaa sitä ja todistaa sanansa luotettavuuden. Tommin lukemassa Raamatun tilanteessa Mooses otti Jumalan käskystä sandaalinsa jalastaan ja peitti kasvonsa. Jalkineiden riisuminen osoitti juutalaisessa kulttuurissa syvää kunnioitusta ja oman pienuuden ymmärtämistä Jumalan edessä. Näky antoi Moosekselle uuden Jumala-kuvan. Jumala on pyhä, Jumala on suuri, Jumala on tulen Jumala. Jumala riisuu ihmisen omista varustuksista. Jumala valtuuttaa ja antaa tarvittavan viisauden ja voiman. Jumala riisui Mooseksen väärästä alemmuuden tunnosta, kyvyttömyydestä tai sen luulottelusta. Koen sanoa jollekin ystävälle, että sinua on myös riisuttu asioista, jotka Herramme on nähnyt sinulle hyväksi, että elämä voisi virtailla myös sinun palvelustyösi kautta. Jumalalla on näky ja tehtävä jokaiselle omalleen. Jokaiselle, joka on vastaanottanut Jeesuksen pelastajanaan, syntien sovittajanaan ja vapahtajanaan. Raamatun mukaan jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimeä, pelastuu. Näky tarkentuu rukoilemalla. On tärkeää etsiä Jumalan antamaa näkyä ja palvelustehtävää. Parhaiten se pääsee toteutumaan, kun etenemme elämämme valinnoissa näkyä kohden. Kun joku vuosi sitten seurakuntaamme alkoi tulla suurin määrin sellaisia nuoria, jotka eivät tunteneet Jeesusta henkilökohtaisesti ja joilla oli paljon ongelmia elämässään, kysyi Jumalalta, mikä on mun osa tässä kaikessa. Aivan selvästi sisäiseen maailmaani tuli sanat, Annukka, johda heitä uskoon ja rakasta heitä. Samalla sain Jumalalta sellaisen rakkauden heitä kohtaan, että tiedän sata varmasti, että itsessäni ei sellaista rakkautta ole. Tuon näyn siivittämänä aloin seurakuntamme nuorten illoissa kerran kuukaudessa muun muassa istuskella nuorten kanssa ja osoittaa läsnäolollani Jumalan rakkautta heille, välillä aika häirintyneillekin nuorille. Siinä sivussa etsin mahdollisuuksia johdattaa heitä Jeesuksen luokse. Jumalan armosta ja kaiken kunnian hänelle antaen olen saanut nähdä jo monen ottavan Jeesuksen vastaan pelastajanaan. Ehkä ilman tätä näkyä, jonka tiedän saaneeni Jumalalta, olisin voinut luovuttaa. Sillä välillä tilanteet oli sellaisia, joissa oma viisaus, taidot ja voimakin oli koetuksella. Mutta olen huomannut, että näky säilyttää motivaation.
kyky viedä tehtävä loppuun saavutetaan ainoastaan silloin, kun sitoutuminen on suurempi kuin tunteet. Kun sitoudumme Jeesukseen viettämään säännöllisesti aikaa hänen läsnäolossaan ja seurakunnassa rukoillen ja Raamattua lukien, Pyhä Henki valloittaa meidän elämämme kautta toisiakin. Ja me saamme levosta käsin ihmetellä, miten Jumalan voima ilmenee meidän palvelutyömme kautta. Kaikki tämä on puhdasta armoa. Näky syntyy uskon kautta. Näky haastaa aina kasvuprosessiin. Se kutsuu ottamaan uskon askeleita ja luottamaan Jumalaan. Se haastaa ulos mukavuusvyöhykkeeltä tekemään asioita, jotka eivät ole tuttuja ja turvallisia. Se laittaa uskaltamaan Jumalan puolesta, toisten ihmisten puolesta, Kristuksen ruumiin eli seurakunnan puolesta. Koen sanoa jollekin ystävälle, että olet ajatellut, ettei Jumalan antama näky sitten toteutunutkaan kohdallasi. Ei vielä ole myöhäistä. Lähesty Jumalaa, niin hän lähestyy sinua. Ja esteet poistuvat. Jumalalla on jokaiselle oma tehtävä, joka nivoutuu yhteen seurakunnan päätehtävän, eli evankeliumin, ilosanoman Jeesuksesta, eteenpäin viemisen kanssa. Saatamme toisinaan vähätellä omaa tehtäväämme, emmekä ehkä koe sitä tärkeäksikään, mutta se on tärkeä, koska Jumala on sen antanut. Saatamme vähätellä myös itseämme, kykyjämme ja mahdollisuuksiamme tehtävän toteuttamiseen. Mutta on lohdullista, että Jumala ei kutsu päteviä, vaan hän tekee kutsutut päteviksi. Kolmanneksi pohdimme, miten näky ilmenee käytännössä. Näky voi olla käsitys vallitsevan asiantilan olemuksesta, kuten esimerkiksi nuorten rakkaudettomuudesta johtuvasta häiriökäyttäytymisestä tai raamattujen valtavasta puutteesta Kiinassa tai uskosta luopuneiden määrästä omassa seurakunnassasi. Näkyyn liittyy asioiden tai henkilöiden nykytila ja sisäinen hätä sekä vastuu asiantilan korjaamiseksi. Usein näkyyn liittyy myös joitakin vaikutusmahdollisuuksia. Katsotaan seuraavaksi Raamatusta, mitä Paavalin uskoon tultuaan Jumalalta saama näky vaikutti. Se löytyy apostolien tekojen 26. luvusta. Jakeista 17-19. Jumala sanoi Paavalille, minä pelastan sinut, oman kansasi pakanoiden käsistä, joiden luo minä sinut lähetän avaamaan heidän silmänsä, että he kääntyisivät pimeydestä valoon ja saatanan vallasta Jumalan puoleen ja uskon kautta minuun, saisivat synnit anteeksi ja perintöosan pyhitettyjen joukossa. Sen vuoksi, kuningas Agrippa, minä en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Paavali ei voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Jumalan Pyhän Hengen vaikuttama näky ilmenee käytännössä nöyryytenä ja haluna toteuttaa taivaallista näkyä. Se näkyy kuuliaisena sydämen asenteena ja tekoina.
Se ei ole suorittamista, vaan sisimmän halua toteuttaa näkyä. Raamatussa Habakukin kirjassa on nähtävissä, miten Habakukia vaivasi nähdä, kuinka maailma hukkui ja hänen sydämensä oli särkynyt kaiken pahuuden tähden. Habakuk vei pohdintaa rohkeasti suoraan Jumalalle. Habakukin kirjan alussa Habakuk kysyy Jumalalta, kuinka kauan, Herra, minun täytyy huutaa apua, etkä sinä kuule. Koen sanoa jollekin ystävälle, että pääset jo pian sanomaan, että apu minulle tuli Herralta, joka on luonut taivaan ja maan. Jumala vastasi Habakukille, että vanhurskas, eli Jeesuksen sovitustyön kautta pelastettu, on elävä uskostaan. Lisäksi Herra sanoi Habakukille jotain oleellista näyn suhteen. Habakukin kirja 2. luku, jakeet 2-4. Kirjoita näky ja piirrä se selvästi tauluihin, niin että sen voi juostessakin lukea. Näky odottaa vielä aikaansa ja rientää päämääränsä, eikä petä. Jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu eikä myöhästy. Mitä tulee tuohon kopeaan kansaan, sen sielu ei ole vilpitön, mutta vanhurskas on elävä uskostaan. Näky on hyvä kirjoittaa ylös. Jumala iskostaa näyn sanansa kautta. On rohkaisevaa, että kaikki perustuu Jeesuksen ristin kuolemaan ja ylösnousemuksen tuomaan voittoon, Jeesuksen veren voimaan. Jeesus vaikuttaa uskon, synnyttää näyn, antaa voiman ja jopa ilon sen toteuttamiseen. Paras paikka maailmassa on olla Jumalan tahdon keskipisteessä. Kun sain näyn seurakuntatyöstä. En oikeastaan paljonkaan tiennyt, mitä se toisi tullessaan. Nyt olen saanut toteuttaa näkyä, jonka reilu parikymppisenä sain jo yli 20 vuotta. Voin sanoa, Paavalin sanoin, en ole voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Käytännössä kun sain näyn, menin ajallaan raamattukouluun. On tärkeää ottaa konkreettisia askelia näkyä kohti. Jumala johdattaa, kun kuljemme rukoilleen. Jumalan antama tie ei ole siloiteltu, mutta se on turvallinen. Vain sieltä löytyy todellinen rauha ja ilo. Sillä ei ole väliä, mitä me olemme, vaan sillä, mitä Jumala on. Laulussa sanotaan seuraavasti. Eteenpäin en nähdä saata, mutta silti pelkää en. Herra, jolle käden annoin, tuntee myös mun huomisen. Päätämme tämän puheen tosikertomukseen pienestä pojasta. Tämä pieni poika oli kaverin luona yökylässä ilman vanhempiaan. Pojalle tuli kova ikävä äitiä ja isää. Kaveri vinoili, että mitä sinä iso poika sillain ikävöit. Johon tämä yökylässä ollut pieni poika tokaisi. Minun sydämeni ei ole sinun sydämesi. Samoin Jumalalle olemme yksilöllisiä ja Jumalalla on sinulle yksilöllinen suunnitelma
ja näky. Rukoillaan, ystävät. Kiitos, Herra, että näet meidät jokaisen. Tiedät, Herra, meidän tilanteet. Kiitos, että jokaisen ystävän kohdalla, joka tätä videota katselee, niin sinä voit antaa taivaallisen näyn. Mikä on sinun suunnitelmasi? Mitä olet kaavoitellut? Kiitos, että me saadaan kulkea kohti taivaallista näkyä jokainen kohdallamme. Kiitos siitä, Herra, miten haluat siunata ja varustaa ja rohkaista meitä ihan jokaista, että voisimme saada tuntea, että Jumalan kanssa me onnistumme. Ja kiitos, Herra, että ne on kaikki hyvät teot on edeltä valmistettuja, sinun edeltä valmistamia. Kiitos, että saamme niihin tarttua ja uskossa luottaa, että hyvää tästä tulee. Jeesuksen nimessä. Olkaa siunattuja. Hei vaan. Siunausta ja Jumalan johdatusta elämääsi. Hei hei.